Jei, satama. No ennemmin minä tätä pelaan kuin sitä. Mikä sen nyt olikaan? Mä oon kiinnittänyt huomioon, että täältä on puuttunut toi embassi kokonaan. Joo. Your mission is to locate and defuse a bomb. Here we go again. Bullets are better than words. Et embassi on korvattu tällä satamalla. Joo, mutta jos tää tarkoittaa, että julkaisun versiosta tulee olemaan vain 4 karttaa, niin sitten täytyy kyllä itsekin vähän harkita uudelleen. Että... Oliko siellä 4? Siis tää on 4. kartta, mikä on niinku näkynyt. Niin, mutta toi eihän ne viettaa laita kaikkia karttoja. Ei tietenkään. Mulla on sitten jostain syystä EMP 3 itse asiassa. Mä en vielä tiedä mitä ne tekee. Autot oli clear. Turappusi. Mistä? Siitä tuhise. Pystyykö sä käyttämään emppiä niitä vastaan? Mä en tiedä vielä. Mut niillä on myös haulikko. Et ihan. Mä juoksen suoraan eteenpäin edessä olevaan. Siinä. Nyt tulee. Anna ampua. Sain. Mä juoksen eteenpäin. Ei se räjähtänyt. Tää kivääri on kiva. Käytitkö sä empi? Jep. Tohonkin huoneeseen vois käyttää melkein empi. Halutaanko me varmasti mennä tosta nyt läpi? Ei. Vielä. Mä skauttaan sitten. Drone is activated. Se, mun mielestä se sammutti se emppi tosta pommimiehestä sen sinisen valon. Mutta en oo varma. Se on paikalla. Sieltä tippu flashbangin jalkoihin. Tää on clear. Ei löydy mitään. Siirryn kerrosta ylemmäs. Okei. Tuossa löytyy C4 rappusta yläpäässä oikealla. Joo. Pommi taas täällä monitorihuoneessa. Located the hostile. Third floor. Se on just siinä, missä on merkki. Oikein puolimainen, vasen kulma. Enemy located. Hostile. Third floor. Okei, mä tuun ylös.
kuulosti vähän pahalle paikalle mennä sisään. Siinä on pommi. On siellä paljon muutakin. Se on ihan käytävää sisällä. Move to its location and plant the diffuser. Varmaan vanha tekniikka. Ehkäpä. Mulla on vaan vähän vähemmän näitä ammuksia lippaassa. Ei se mitään, pistetään Mut tää on huomattavasti parempi kivääri. pistetään tähän näin. Se on tällä hetkellä tällä kertaa vahvikkeita täällä. Diffuser in position. Defend it from enemy action. Contact! Engaging! 45. Seconds until bomb is defused. Seconds remaining. Pommimies tulee. Sain. 5 seconds left until the bomb is defused. Joku ampuu ikkunan kautta. Bomb has been defused. Another bomb is defused. Säkö pistit savua sieltä? En. No joku muu pisti savua ja flashoppia mun päälle. Diffuser acquired. Move to bomb location and defuse the device. Lata. Suojan. Thank you. Mä menen tuon nurkkaan ja mä skauttaan niin jatko toimii. Jep, mä luulen, että siellä on taas ottamassa parisen jätkää. Aika usein niillä on ollut tapana. Enemy Mutta located. ei tällä kertaa. Siellä on yksi. Ja jos viitti käydä nappaamassa niin tosta noin. Se on suoraan rappusta alapäästä. Come on, ei noin vaikea osua päähän. Tai on väsyneenä, joo. Se on modellihuoneessa yksi tyyppi. Tuo nurkassa. Jes. Kävelen sit suoraan nitroselliin. Okei, ei näy tässä heti. Mut täällähän on kuinka paljon se täällä. Täällä. Joo, ei oo täällä huoneessa, mutta tää on clear. Nyt tuolla käytävällä. We dropped
lost the diffuser. Go back and retrieve the device. We've located a bomb. Move to its location and plant the diffuser. Missä? Kellari. Sataman kautta ei pääse parhaiten sisään. Located the hostile. First floor. Jes, mä oon ready. Tule mukaan. Move to bomb location with the diffuser and defuse the device. Hyppääs. Jessi. We've lost the diffuser. Go back and retrieve the device. Tiputettiin diffuserin. Move to bomb location with the diffuser. Missä täällä on ovi? Hyvänen aika. Mitä ovea sä etsit? Sinne. Whoops. Mihin sä oot menossa? Tulos sinne. Tuli vaan ikkunalla. Jostain syystä. Paikka. Pieni hetki. I am deploying a drone. Okei, se kaveri lähti liikkeelle tosta. Kato selusta. Nähnyt ei jätkän kädet tuolla. Tango inside. First floor. Hostiles. First floor. No. Sai Assisting downed op. hengettömäksi. Lähes. Oli niin hilkulla tuo helo. Tuolla sun liikkuminen pelottaa. Sä pidät kato ääntä, niin Jep. pieni hetki taas, kun tarkistan kameraa. Mä näen, että mikä pitää paikkaa. Ai sä lähdit pois sit siinä, kun mä sanoin, että mä katon kameraa. Jep. Arvaa mitä tapahtuu sillä hetkellä. Tyypit on se suojansa takaa, joka saapuu mua. Älä. Joo, mä putoon ihan Olit se ollut niin lähellä sitä. Ja mä olin sun vieressä. Damn. Kun mä yritin vaan tarkistaa, että onko siellä niinku tyyppejä hengissä vai ei. Olihan siellä. No oli. Mut kun mä yritin merkitä niinku ajankohtaisen tilanteen. Nyt muuten sit ihan oikeesti sattuu meikäläistäkin. Nyt lähtee. Ja tää on unbreakable. Ja sit lähi. Flashu lähtee. Noin. No, niin tuli sieltäkin takaisin. Jep. Reloading. Ja kun se olisi bugannut paikalle. Se on nyt niin hyvä heitto kuitenkaan ollut. Ei se putos siihen. Se putos tohon niin suoja. Jep. Mä kuule pistän defuserin tähän näin.
kaikki ammut. No, kun ei polvelta voi näköjään ottaa ammuksia. En ymmärrä tätä. Sen jälkeen mä menen tuohon huoneeseen ja rupeen suojaa pommiin. Tai defuseria. Onko ready? Jep, paikka. Se on täällä takanurkassa. Diffuser planted. Defended from enemy action. Seconds left. Jep, täältä tulee napalmia. Remaining in bomb defusal flight. He has located the diffuser. 15 seconds to go. Hostiles have located the diffuser. Reload. 5 seconds remaining until the bomb is defused. Oot sä kuollut? Jep. Näit sä mitä tapahtui Mission äsken? successful. Bomb defused. En. Sieltä tuli Muuta kuin sen, että se tuli takaperin sinua päin ja se ammut molemmat. sieltä tuli bomberi, mutta se bomberi keskittyi disaploimaan sitä pommia. Joo, se sai vähän EMPtä nenällä. Joo, mutta jos se bomberi olisikin tullut suoraan mun päälle, eikä jäänyt disaploimaan sitä pommia. Joo. Kyllä se on tältä päivältä vaikka riittävästi. Joo. Se on siinä. Just näin tuossa striimissä ton noin. Niin kato, kun mä en tiedä, kun se tyyppi, joka tuli sieltä, niin se jotenkin jäi suojaamaan sitä bomberia. Ja sen takia se tuli selkeällä mua kohti. Joo, se bomberi muuten tuli termiitillä suojatun seinän läpi. Me kuolin siihen. Joo. Että Niin sä sanoit kyllä sitä, että napalmia tulee. joo.